perjantai, retro perjantai. En muista kuukautta. Elokuun ensimmäinen päivä. Ikinä muista näitä kuukausia. Yritin tuossa laskiskella päässä niin samalla kuin perjantai tämä heti, mutta ei onnistunut. Joka tapauksessa me ei tiedetä mitä me tällä kertaa tehdään, joten pitkästä aikaa pyöräytetään retrolottoa. Retrolottoa! Ja koska Juuso on jotain ilmeisesti, tai kissat on jotain tehnyt meidän aktuaaliselle retrolotolle, niin virtuaalista tällä kertaa. Saa nähdä, mitä sieltä tulee. No, kato on hyppinyt sen päällä, niin se on vähän huonossa kunnossa, me pitäisi korjailla sitä. No niin. Mutta mennään nyt tällä. Mennään tällä kertaa ainakin tällä, niin pyöräytetään meidän pitää retrolotto ja katsotaan, mikä on elokuun retrokonsoli. GameCube! Hienoa. GameCubella siis mennään. Nyt vaan metsästetään sopiva peli. Niin. No niin, nyt on peli valittu ja Juuso, mikäs meillä on elokuun ensimmäisenä GameCube retropelinä? Kato tässä, kun me sanotaan oikein. Popo Dasutsu Hajike Royale. Bobo Dasutsu Hajike Royale. Jotain sinne. Eli meillä on ilmeisesti tämmönen vähän niinku manga anime elokuu teema, että mitä ihmettä? Joo. Siis tämähän on japaniksi ja arigato. Meillä ei ole mitään hajua, mitä tässä tulee tapahtumaan, että Ja kumpikahan ei osaa japani, se on varmaan uskoni. Joo, mitä? Siis grafiikat on kyllä 10/10. Mitä me ollaan mennyt tekemään? En tiedä. Joo. Hyvät musaat tässä on. Tuo kyllä hyvät on kakkapää tuolla. Ihan random kaveri. Mitä? Oliko se animaati? Katsotko sen kokonaan vai? Ai se skippasi. Minun aivot sulaa. Brains are melting. Okei. Okay. Tää on kyllä hyvät grafiikit. Mitä ihmettä? Ai tiedä ei ai! Hoilua! Hotana! Ha! Kamai! Ajau! Nani! Nani! Nani on se sen syntuotanto! Hajaa! Hai! Ai se. Tuo ihan kuin Joonas. Näyttää ihan kuin se olisi Jöötiä vetämässä. Mitä tänne tappelee? Mitä tänne pojat? Mikä tässä on ongelma? Kakkapaan Jöötiä. Nani! Itken! Stronzo! Kavai! Se oli Italia. Mitä? Niillä on jotkut tiketit jonnekin huvijuttu. Kavai! Nani. Ai juupuna jo! Kaikilla on joku lippu jonnekin. Ennenköhän ne tappelle kato jonnekin. Mikä tää on niinku? ALAAA! NANI! Hirveen piha se on kyllä kohdalla. Sun pitää tuo Nani editoja tuohon sille teidän netistä näyttö ihan älyttömään. Niin me tiedämme. NANI! Se pitää saada. NANI! NANI? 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 これ何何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 
Mikä tuo ihan kuin potoksi tällä tyypillä? Ja mikä tää on tää kakkapää tyyppi? Mä tähän pakko tutustua tähän mangaan, että saa vähän selville, että... No niin! Mikähän tuo on mahdollinen historia tuolla kakapäällä, että... Miksi on saanut semmosen? Sitten on joku vanapia kamiper... Ukko. Mitä? Kukas tää on? Ihmessiittiö. No niin! No mitä sitä ootte? Rakettiryhmä. Team Galactic. Tai Team... Nani? Onko se perspako tuohon puolustan? Juuno, tää on hyvin hämmentävää. Minä en ymmärrä. Aika tää jonnekin huijas linnan joku. Mitä me nyt päästä pelaamaan? Ettei tää taas mene tähän, että on puoli tuntia vaan väliin. No niin! Mitä me ollaan mennyt tekemään? Ei voi tietää. Mä katsoin, että tästä tulee hyvin outo kuukausi. Luultavasti. No niin. Hei, mutta japanilainen peli, niin totta kai niinku perusintrot on ihan tosi pitkä. Onks tuo niinku se popopopo? No en tiedä. Niinku kaikilla lukee popopopo tuolla. Hyvä sixpacki, Herman. On sitä tuolla... Onks tuo meidän medikki ollut? En tiedä, mutta tuolla soljessa sydän. Tässä mulla on jostain syystä toi Sakura mieleen naruuta. Ja mikä siellä on? Yrittääks sä romantisoida tuota? Tää on hyvin äärittävää, kun ei ymmärrä sanaakaan. Niin, niin sitten oota, että kohta tulee joku semmonen tutorial-juttu ja sit sä otat vaan uudestaan se silleen, että ymmärsitkö? En. Ja sit se vaan menee uudestaan ja uudestaan koko homma. Jos se tulee koko ajan uudestaan, niin kyllä siinä vaiheessa aina toisella kerralla ottaa se toisen vaihto. Mitä? Noni, pääsisikö nyt? Hyvä passo sun. Oi! Tää vähän ääniä mun kuulokset. Es! Mä pääsin liikkumaan! Mitä ihmettä? Appelsiini. Mikä? Tosta hyppää. Aika paras mekaanika ikinä. Eikö mä sen mennyt tän? Minähän menen. Mä varoottiko toi, että siellä on banaani. Tämä on pähkin. Tai kolikko. Eikö toi joku keksi? Topu. Keksi? Topu. Toi autoks muuttuminen oli ehkä niinku paras mekaniikka Nani! Tää on hyvin hämmentävää! Nani! Mitä? Se saat sen oven auki sit. Mit? Vai onks se joku symbol? Mikä on tuo hyppy? Tuonne... Sitä vaan porttata ylös ja alas. Me ollaan vankilasta selkeästi. Me nyt haluu jättää action niin muuten kuin tuo Best in the World auto juttu. Sitten mun jyntis! Miksi? No enpä tiedä, kun ei osas japan. Nani! Mitä? Pääsikö me yli siitä? Näköjään. Ei! Mitä tässä tapahtuu siis? En tiedä! No, sinä jäät. No totta kai! Tämä voi olla niin hämmentävä tota, kuukausi meillä retropeleissä, mutta tämä voi olla tietysti omalla tavalla erittäin viihdyttävääkin. No eiks tää oo? Niin. Oraa! Siellä on nyt pahis. Oi. Rakettiryhmän toinen kaveri. Hyvin epäilyttävää musiikkia. Sixpacki mies! Onko sillä karvaset vähän? Miten se pääsit tässä tänne? No niin! No tietysti tässä pelissä on vaan hirvelä ja portaita, niin eikä se jostain löytänyt semmoset. Tuo! Nani! Sitä on koko ajan tämmönen tää. Ui! Ah. Tappelu! Suomi-Ruotsi ottelu. Suomi voittaa maailmanmestaruuden, Suomi ottaa kultaa! Se on siinä! Se on siinä! PS! No niin! Vihdoinkin actionia. Mitä? Ja sitten oli vaan suomeen. Uraa! Onks tää vähän niinku Crash Pass ne, tiedätkö ne, mitkä ne on ne Polar Bear jutut? Ei! Lää tänne sieltä! Siis pitääks sun pudottaa? Ei! Pudottaa kato tuo tyyppi, niin... Tää ei ihan muista tää Crash Passin mitään. En muista.
Me vaihtin! Tästä tuli amerikkalaisten jalkapallon. Final touchdown! Ei mettä, me seuraava tuomainen, niin me se pääset tekemään. Okei. Okay. No niin, eiku uraa! Oho! Oho, oho! Tuliko nyt oikein kunnon tiimi taistelu? Herra jestas! Miks tuolla on G? Otsassa ja haaroissa. Tuo on muistuttaa avatarin tyyppi. Mikä tätä kolmas? No niin, Jouso! No niin! Tää on yks pusukaa. Mikä on tu... Mikä tu ripset, Hermanni? Älä tipu. Sä oot 3-1 vasta. Ei! Räää! Ei! Ai ai, mikä ase sillä? Hyvä! Hyvä. Ai ai, teit henkisen itsemurhan samaan. No mut sä sai yhden alas. No niin, no se on pääasi. Nyt ne on iloisia. Ha ha ha, vivun. Tuo ei oo silti tyytyväinen. Tää on kuitenkin ollut joku tämmönen pakkohäviä juttu. Nyt justi karkkuja tai kohta tapellaan taas. Ei! Kokeillaan uudestaan, nyt on yksi yhtä vasta. Hyvä Juuso. Nyt harjoitusta. Suoraan vaan päälle ja beet. Uraa! Minä me haastan ne kolme. Me oli hyvää tossa sen. Musiikit on hyvää. Niin tulee mieleen Crash Bandicoot, niin ne... Ai se on tyli. Haluatko haastaa taas? Älä ne luovuta heti! Nää, kite! Ane viiksi vallu. Näytä mihin susta on. Kyllä minä nyt nämä voitan. Toivottavasti. Mutta Juvo haittaa tähän loppuun. Noniin! Noniin, yksi alhaalla jo. Okei, okay, se pitää aika keskeltä lähteä tekemään tuota. Niin, että muuten se liukkuu. Muuten se liukkuu itsekin alas. Niin, vähän niin kuin Crash Bassin se tuli aina hypittyä. Ohi vetiin. No vieläkin harmittaa se, ettei mene speedrunia hyväksytty. Pitäisikö me joku kyllä joku päivä uudestaan? Toopapa! Latua! Alas. Nää. Me on nähnyt kyllä, kun sä no niin, Juuso. Näytä, mihin susta on. Kyllähän me nyt pöpittää nää. No kyllähän me nyt nää pitää. Mut hei, perus Uuno. Päästi, tai siihen pääset sen tässä eka. Ei jumahettu eka ketään. No ei. Kine! I wanna feel like a champion. Jep. Go! Ensimmäinen alhaalla. Varo. Toinen! Hyvä, Juuso! Ja ohi! Ase! Ei! Ei! Yes! Mikä? Ei! Nyt on paha! Mutta on hyvä tuo startti, että suoraan päälle vaan tohon keskimmäisenä, niin se tippaa heti. Itse en osaa nauraa meille. Yes. Startista voi skippaa. No niin, nyt voitetta. Ei! Kaks kerralla! Champions! You're a champion! Greatest of them all! You're a champion! Oho. Sitten se en kolikoita. No niin, nyt ne saa itkemään. Rutsdygoro! Ei, hold, Totoro! Nyt teetän mä sitä jonnekin. Minä mitään työni, minä kan! Nappi! Pusta puttoon! Aina pitää punaista nappia valkoisella taustalla vapaa. Nani! Tikko. Tuolla on jotain platformihyppelyjuttu. Näköjään. Uraa! Miksi sinä potkaisit sitä? Onhan tuo vähän tommonen aggressiivisen näköinen. Nyt se joudut nostelle laatikota ja viemään niitä ennen. Tää on julma peli. Ei vähän liiku se kaveri ennen. No ää kyllä.
Onks sillä ylhäällä jotta just? Kohta ollaan jumis. Ei kun niin, kato, tuliko ne portat nyt sinne? Hyvin mahdollista. Tikkat ylös, niin pitää sitä heitellä niitä. Tonne kai mennä takas. Pystyykö tää hyppää tänkäs? Näköi. Tää menee oikein buslemeeniksi. On muuten vahva kaveri, kun jaksaa tommoset laatikot nostaa. Mutta tottakai mangassa on. You failed! Käänty väärään suuntaan, kaveri. Robo! Ei ole mikään este tämmöselle jätkälle. Mandari! Nani? Mandariina! Digimon! Okei, mitä sitten olen nyt käypi? Se, että se alas tuosta ruotkasta. Nanii! Sä tiedät, että se itekin, että kannettiko tullut. Ehtätä. Ei, kun hyppään nyt! Ja turroppi! No rotko se tipahti kuin. Tää on vaan tän lempiksi ja potki tietonta tofu keksii, niin. Ei! Keskity nyt. Sekuntia ois pitänyt ottaa. Niin, nyt se juoksee kato vähän. Mä ajattelin siitä kotiin, jos mä hypän. Alaa kautta vaan niin. Pääsis kyllä todennäköisesti nopeammin, mutta kun tää hyppiminen on kivu. Jaha, on se vaihteluks. Anna start. Mikä täällä on joku painija? Mitä? Nyt niin on tää kaveri. Eikö me tää nyt kattoo, jos tässä tapahtuu jotain. Nää on vaan nani. No, pallo se vaatuu. Ja peestä tosiaan vettää se. Just tuon. Urea! Noniin! Mitä siis se niinku urea? Eikö se oo jotain? Taitaa olla sitä. Pissaa. Urea! Noniin Juuso, suoraan eteenpäin ja urea! Ensimmäinen voitto! Siinä ei pitkän mennyt. No siinä ei kyllä tällä kertaa pitkän. No niin katsotaan, mitä me saan. Onks tässä joku ranking homma? Urea! Me tykkään siitä, että tää on kuitenkin melko suoraviivainen, vaikka tässä on niinku aika... Oho! Opeella! Se säikätti, kun me ei muutu auto. Pyörty oikein. Oh god! Vaikka tässä on niinku paljon reittejä, niin tää on silti yllättävän suoraviivainen peli. Näytä silleen Juuso! Go! Uraa! Ja ohi! Finish! Urea touchdown! Urea touchdown! Se voi suuttaa vessassa varmaan. Ensi kerralla kun menee vessaan kuseella, niin urea! Nää, kaveri. Nani! Näitä ei tarvi lukkia, koska ei ymmärrä mitään, mutta pitää katsoa, jos tapahtuu jotain jännä. Se on vaan, talk to the hunt! Nanii! Mä käydän kaveri. Mä tulee bossi tappelu. Mitä? Tätä kirjata ei saa skipata. Miks silloin? Miks silloin? Purri käissä. Purri. Tuolla nyt kyllä niin tuli niin farfetched mieleen Pokemonista. Eikä, pitää avaa ehkä ehtiä, silloin se huonon. Uraa! Tulisiko kohta ensimmäinen bossepappe? Vaikka että tuo 3v1 oli jo aika bossepat. Niin oli. Alas. Uraa! Tykkään tuolta jätkän luukista. Mulla on semmonen blondi afro ja viikset ja kaikki. Ahaa! Finish! No se ei kyllä mitään haastetta, kun juoksee päälle kuitenkin tolla tavalla. Ei oo vaan autolla rullata menen. Oi, siellä oli jo!
Hyvä juttu. No, ja sitten. Siihen pitää varmaan tuuva jotta. Niin, tai sitten se pitää olla se toinen haha. Sitten kun se saapi, jos se saapi. Uraa! T-packing! T-packing! Oikein mahtipontiset nähdään. Elämä. Uraa! Uraa! Sitä on uutta koko ajan. Kusta! Kusta! Paitsi en tiedä mitä se japaniksi tarvittaa tästä. Oh! Punch the button! En ymmärrä mitä se puhuu. Mun. En mä sitä se pitää se kaveri sitten käy. Miten mä saahan se? En tiedä. Uraa! Ja se vahingossa pettää taas tämä. Tiedä. Nyt on pakko olla joku juttu. Oliko sulla se C-triggeri joku? Pystytkö se vaihtaa tuon tyttö tai joku? Tateista jos painaa tai joku. Joo, mutta eiköhän tää jakso koko tässä. Joo! On vähän olla jumissa tässä, niin eiköhän tää jakso tosi ihan tässä, että tota... Mitäs tykkäsit? Mikä tää nyt oli? Daisuke... Daisuke? Royaali. Joku semmonen. Mitä? Mitä ne vuttu tytön? Mitä? Eli tälle piti vaikka vähän juttelle. Mitä ihmettä? Joo, tää oli kyllä hyvin... Miks minulla on nyt koulutyttö asu? On kyllä hyvin mielenkiintoinen peli ollut, että tässä ei niinku mitään päätä eikä häntä. Joo, tää oli... Joku... Daisuke Royale. Joku semmoinen. Hajiraki joku Royale. Joo. Tota, omalla tavalla kyllä ihan viihdyttävän. Paljon ei ymmärtänyt ja tosi hämmentävä peli. Ei kyllä ymmärtänyt yhtään mitään, että mitä tässä tapahtuu. Tää ei osaa japania eikä jaksa ruveta suomentamaan, koska menis, olisi varmaan tunti mennyt tässä. Niin. Suomentanut Google-kääntäjällä kaiken ja sitten olisi vielä kielimuuri saattanut siinäkin tulla vastaan. Että. Mutta tämä oli tosiaan, en rupea lausumaan mikä peli, tämä oli joku Dodododo Royale GameCubella. Joo, elokuun ensimmäinen retro. Kyllä, saa nähdä mitä ensi perjantaina keksitään, jos tällä teemalla mennään. Kyllä mä luulen, että kyllähän me nyt yritetään katsoa, että pystytäänkö me pitää tämmönen manga-anime kuukausi tässä. Todellakin! Mm. Että näin näin, me ollaan Uno Duo, Joonas kiittää. Uuso kuittaa. Ja me näemme ensi perjantaina taas retro perjantaina parissa. Hyvää yöt! Moro! Pachimi. Kauneus. On nimi on ilmeisesti Pachimi. Vai oliks toi Popo Kaunotar? Popo Kaunotar. Eli meidän nimi on Popo, tuo jätkä on Popo. Niin. Sitten tuli... Rautarinta. Häiritsevä rautarinta!